pidettiin hengitystä. Koira ja... Mä oon vaan kuule viime yön. Ja sitten, mä en tiedä, joku oli varmaan joku kisakin, koska mä katsoin sitä, kun me muutettiin niin kauheasti. Mä olin 4. Ai jaa. Todella kauniisti käänty. Se ehkä tuli sullekin vähän se lousa käänty noin tiukasti. Joo, eli nopeammin tonne. Ei me voida jäädä ihmettelemään. Joo. Nyt jäi semmonen niinku univaihe päälle siinä juoksussa. Mitäs sun riman korkeus? Nyt asenne saman tien kun kautta. Onko 30 sitten? Kun sä vedät tää 100 kertaa. Nyt kunnolla heti alusta lähtien. En ollut jo töissä. Sit sä juokset. Mutta sitten mä ajattelin, että pareet että